Meillä on pientä actionia tässä kotona. Nimittäin tuossa meidän lintutelkkarista kuvataankin musavideo. Siellä on joku räppäri, jolla on noin liilat vaatteet tuolla edessä. Ja nämä on sitten noita avustajia, jotka ampuu villinä toisiaan vesipyssyillä. Ja niillä näyttää olevan ihan tolkuttoman hauskaa. Tässä on tosissaan sit ihan nämä oikeat ohjaajat. Vähän huonosti tarkentaa, mutta ei sillä ole väliä. Sehän on tärkeintä, että työn jälki on hyvää. Se on kiva, kun ihmisillä on oikeasti aika hauskaa tuolla. Ja se oli siinä, it's a wrap.